Suomessa. Teen tämän haastattelun parantaakseni suomen kielen taitoani. Aika kiva, okei. Voisitko kertoa hieman itsestäsi, nimesi, mistä olet ja kansalaisuutesi? Olen Abi ja olen suomalainen. Ja joo, ja olen asunut Suomessa aika pitkään, mutta aikaanlainen. Hyvä. Minkä kauan olet asunut Suomessa? Olen asunut Suomessa yli 10 vuotta jo. No joo. Asutko täällä yksin vai perheen kanssa? Ei, minä asun perheen kanssa tällä hetkellä. Joo. Mitä teit tällä hetkellä? Tällä hetkellä minä opiskelen sosionomiksi metropoliassa ja olen lähiopettaja. Hyvä. Minkä kauan kesti oppia suomen kieli? Ajaa, siis kato, mulle kesti vaikka 6 kuukautta. Joo. Opitko suomen kielen peruskoulussa vai kävitkö suomalaista kielikurssilla? Eli minä kävin suomalaista kielikurssilla 6 kuukautta ja sitten sen jälkeen menin suoraan peruskouluun. No jaa. Niin. Mitä mieltä olet televisiokatsomisesta suomen kestityksellä? Mun mielestä sanon, että hölmöä. Olisi kiva, jos ne puhutaan vaan suomea. Sellainen ulkomaalaisetkin voisi oppia suomea ihan helposti. Ahaa. Mitä neuvoja antaisit niille, jotka haluavat oppia suomen kieltä? Että ottaa vatsilla. Suomen on haastava kieli, mutta jotain ainakin yrittää puhua, mutta ei tarvitse puhua niin kuin suomalainen. Ja hyvä. Ja. Tämän haastattelun lupu. Oli hauska keskustella kanssa. No hyvä. Kiitos sinäkin, oli ihan hauska.